Just don't give a fuck! Tule tulla sanomaan, ettei oo rytmi, ei oo riimi. Tästä sunkin suusta maistuu muuta. Isa Rocker, Ilan kuningas! Syvältä idästä! Itse kerrottu teidän kerran vähän merkitystä tai mitään! Rokemmin kirjoita sen pois! Kun niistä Rockerin maa murisee, se joutuu murisijasta, niin silloin aina kädes kaksi! Keksi kauniimpi ja lasketaan! Jos me lasketaan lavoissa, päihtyminen, se kuuluu elämään! Ja itse Rockerin kohdalla se on se ja ihan sama, ei tarvi ajatella! Mä kun tekee se mun puolesta, tai tekis ellei uhkaas, kun ihmiskunta uusi laulaa. Se laulaa kauniisti. Isarkin on kirjoittanut riimeitä useaan romaaniin moralla. Mut ei kylkeen, vaan riimit saman tien täppä täyteen. Eastside Rockerin pääs luuppina biitti. Suppo sinne, siiruna settiin kaiken nauhoittaa. Kerran itää, kerran kolmen vittun keetäjän. Törmätti kerran Jeesus vauvaa ja tehti sen digistä himme vongi ympärileikatun osan East Rocker söi snäkkinä. Sen verran pitää paljastaa, että isompi kuin koskaan. Se on kiire. Sunkin luossa haluun juuna sun mutsia. Mistä sus katsomaan? Ellei se ole jos sitä tehnyt. East Rockerilla on 3 suutta nänniä. Jos joku piat Jimmys jostain niistä näytteen uusi näyttäis positiivinen. Sitähän mä oon! Iän on kai mies, mut haluan silti hakkaa sun koiraa! Ja kansainvälisen nimissä täytyy myös sanoa jotain englanniksi! Ja se menee näin! Fuck all you hoes and bitches! Elämä koulutankin Lainin opetti, koska koulua kävin! Vaan viikonin ja otin sitten esiin ison sinkollistin kaikki! Opet tuli perseestä ja opet vielä enemmän! Siinä syy! Miksi verivaluni vimmatusti? Eastside Rockerin flow on superhimmetä, pikemminkin jäätävä. Riimit iskee kun meteori satelliittiin. Ja satelliitti on itsehän Eastside Rocker, johtaa Platinum fucking itääs puhuu kaikki pussiin, myös itsensä jättä kylmäksi. Repitä siitä!